Kaikki aineet muodostuvat atomeista. Atomin ytimessä on protoneja ja neutroneja. Atomin elektronipilvessä on elektroneja. Protonin sähkövaraus on positiivinen, eli plus. Neutronilla ei ole sähkövarausta. Elektronin sähkövaraus on negatiivinen, eli miinus. Jos esineessä on sama määrä protoneja ja elektroneja, esineellä ei ole sähkövarausta. Jos protoneja on enemmän, silloin on positiivinen sähkövaraus, ja jos elektroneja on enemmän, silloin on negatiivinen sähkövaraus. Punaisella pallolla on positiivinen sähkövaraus ja sinisellä pallolla on negatiivinen sähkövaraus. Erimerkkiset sähkövaraukset vetävät toisiaan puoleensa. Niiden välillä on vetovoima. Kaksi positiivista sähkövarausta hylkii toisiaan ja kaksi negatiivista sähkövarausta hylkii toisiaan. Eli samanmerkkisten sähkövarausten välillä on poistovoima. Pallolla on sähkövaraus. Pallon ympärillä on sähkökenttä. Sähkökenttää kuvataan viivoilla. Nuoli osoittaa sähkökentän suunnan. Viivojen tiheys kertoo sähkökentän voimakkuudesta. Jos on paljon viivoja, sähkökenttä on voimakas. Kun hankaat ilmapalloa hiuksiisi, sinun hiuksista irtoaa elektroneja. Elektronit siirtyvät ilmapalloon. Ilmapallossa on enemmän elektroneja, eli ilmapallolla on negatiivinen sähkövaraus. Hiuksissa on positiivinen sähkövaraus, eli hiuksissa on enemmän protoneja. Seuraavaksi viemme ilmapallon seinän viereen. Ilmapallossa on negatiivinen varaus. Samanmerkkiset varaukset hylkivät toisiaan, eli niiden välillä on poistovoima. Viedään ilmapallo lähelle seinää. Ilmapallon negatiiviset elektronit työntävät seinän atomien elektroneja pois. Lähellä on positiiviset varaukset ja kaukana negatiiviset varaukset. Tämän ilmiön nimi on polarisaatio. Polarisaatio tarkoittaa, että sähkövaraukset jakautuvat esineessä. Esineen toisella reunalla on positiiviset varaus ja toisella reunalla on negatiivinen varaus. Erimerkkiset varaukset vetävät toisia puoleensa. Niiden välillä on vetovoima. Tämän vuoksi ilmapallo tarttuu kiinni seinään. Sähköinen vuorovaikutus syntyy kahden sähköisesti varautuneen kappaleen välille tai sähköisesti varautuneen ja neutraalin kappaleen välille. Sähköinen vuorovaikutus voi olla vetovoima tai poistovoima. Vetovoima syntyy, kun kappaleella on erimerkkinen varaus, ja poistovoima syntyy, kun kappaleella on samanmerkkinen varaus.